easy, be easy. Noin, se osui hyvin tuolla. Juusolla siis 5-8-1 ja tuolla tuloksella Juuso meni tuonne lankulle ja sanoisin, että ikävä kyllä, taisi olla niin nappihyppy, että sieltä löytyisi. ...186 hyppyvuoroon. Tomi Valkama, Kaho Visa. Jos tämä menee, se on oma ennätys. Menee. Kolmas erä, 80, aina T15. 102, Kaisa Pöysi, Tampereen Pyrintö. 103, Ilmar Rykkä, seudun urheilija. 104, Noora Pemperi, Seinäjoen seudun urheilija. 105, Vappu Valtonen. Ja sitten 3, Hanna Peltola ja 102, Jonna Voutilainen. 12.16 täyttää epävirallinen kello.
Mies korkeushyppy paikalla, kädet ylhäällä, odottaa meitä kaikkia mukaan tähän Suomen ennätysylitykseen 2.13. Nimi on Arttu Mattila, Äänekosken urheilija.